Moikka ja tervetuloa taas Ruokatorstain ja Rallun ja Sannan keittiössä ohjelman paria. Toinen jakso menossa ja tänään me tehdään tapaksia. Toivon mukaan saadaan elämyksellinen ilta meidän vieraille. Meillä on tulossa 8 ystävää kylään. Eli meitä on kaiken kaikkiaan 10 tällä kertaa. No, on se elämyksellinen, on se hyvä tai huono elämys. Mutta meillä on tällä kertaa täällä yhtenä pääosanäyttelijänä kanssa niin jälleen kerran mustekala. Tehän olette nähnyt mahdollisesti sen yhden videon, missä mä tein keittämällä mustekalaa. Mutta nyt se tehdään sitten toisella tavalla, eli mä laitan tän suvidiin ja me tehdään tästä mustekalasalattia. Mustekala aloitetaan ottamalla täältä nokka pois, mutta tältä kaverilta ne on ottanut jo tuossa kaupassa pois nokan. Sen sijaan sitten noi silmät jäi sitten niin kuin meikäläisen tehtäväksi. Pää on tässä ja yksi kappaletta. Anteeksi. On täällä molemmat silmät vielä jätetty paikalleen ja ne me tästä leikataan irti. Tämmöiset piillot. Tää piti olla terävä veitsi, mutta kyllä se nyt sen verran terävä on. Ottaa se kansi tästä kokonaan nyt vähäksi aikaa pois tästä roskista, niin se ei tarvitse sitä läppää koskea niille mustekalakäsin. Menee vähän roisin näköisesti, mutta ei se haittaa, kun tää pilkotaan joka tapauksessa. Noin. Sitten tosta vielä toi pohja irti. Nyt meillä on kaverilta otettu silmät pois ja tämän jälkeen me itse asiassa vedetään toi pää irti siltä. Noin. Eli nyt meillä on tää itse lonkerokaiffari ja tosiaan täältä oli nokka otettu jo valmiiksi veke, että siitä niin näkyy, että siellä on läpi reikä. Sitten täällä on vielä toi mustepussi, niin se me leikataan tästä irti. Ei haluta mustetta sen enempää mihinkään. Nyt tässä on 2 tapaa. Siinä on vettä. No tuoppa tänne vähän. Mä just toisaalta, mutta mä en halua laittaa sen mustekala eteestä, kun se on niin hienon näköinen. Joo, mä laitan se siihen reunalle vähän. Uudellaan tää kuitenkin pikkasen. Millä sä sit kuivat sen, kun sä oot huuhellut sen? No, katsotaan. Niin juoksevan veden allahan tällainen on paras huuhdella, mutta nyt tässä tapauksessa niin tää on jo sen verran huuhdeltu, ettei tässä ole niinku mitään semmoista valtavaa tarvetta huuhdella. Niin tää menee ihan näin. Olisiko tosta ottaa pois tosta alta toi köntsäpaperi ja olisiko siinä jotain toista puolta tai jotain? Ei se siihen tuu sen kummasemmaksi. Okay. Mutta ei sillä oikeastaan nyt kauheasti merkitystä tässä tapauksessa. Näin, ja huuhdellaan tää kuuppa vielä. Kyllä hirveän näköinen kaveri. Käännetään se vielä. Olisikohan ihmiset halunnut nähdä tätä? Joo, se meni jo. No, se on ihan tällainen. Noin. Toi näyttää jotain lehmäkieleltä tai jotain tällaiselta niin kuin toi. Okay. Mut tässä on näin. Sitten tonne pussiinhan voisi laittaa kaikkea yrttejä ja kaikkea muuta, mutta niin mä en itse asiassa laita yhtään mitään. Mä vähän pintamaustan sitten tätä siinä vaiheessa, kun se menee grilliin, mutta mä luulen, että me joudutaan tää laittaa pariin otteeseen 2 eri pussiin, eli kylmästi halkastaa tää kaveri tästä keskeltä.
Noin. Tää talouspaperi onkin justiin sitä laadukkaampaa talouspaperia, niin tällä tän saa kuivattua aika kivasti. Ei jää yhtään kiinni tähän. Hyvä homma, hyvä homma. Nyt tässä kohtaa, jos haluaisi, että näistä lonkeroista tulisi kivan käkkärät, niin tämän voisi dippaa tommoseen kiehuvaan veteen. Mutta meillähän ei ole merkitystä, koska me oikeasti tää pilkotaan, kun tää tulee pieniksi pätkiksi tonne salaattiin, niin noilla kippuroilla ei ole mitään merkitystä. Sen takia mä en rupea tossa niinku turhaa duunia tekemään niin sanotusti. Mä ehkä pikkasen heitän vaan tonne suolaa tän päälle ja sitten pussiin, mutta muuta yrttejä enkä mitään muutakaan laita. Nyt me vedetään pieni suola sille. Noin, ja täältä vakuumipussi. Koitetaan saada tää kaveri sinne. Sinnehän se menee mukavasti. Se on niin nestettä, niin pannaan se tänne moistisen ja gentle ja tehdään uudestaan. No niin, sitten tehdään tupla siili siihen. Hetken kestää, että toi jäähtyy toi. Mä laitan tän, siis lämpötiloja on useita eri, mitä voi laittaa ja käyttää, ja sitten lämpötilaa ja sitten ajanpituuden. Tai aika ja lämpötila on sitten korreloitu aina toisiinsa, ja nyt meidän tapauksessa meillä on pikkasen kiire tuli tän kanssa, niin me joudutaan vetää pikkasen kovilla lämmöillä, noin 80 asteella ja 4 tuntia. Meillä ei valitettavasti aika riitä pidempään. Muuten tekisin ehkä 5 tuntia, 6 tuntia ja pikkasen pienemmillä ajoilla, mutta tää menee sitten vielä nopsaa grilliin tää kaveri. Suvidissa on 80 vesi. Aletaan pujottelemaan sinne näitä kavereita. Lonkurat sinne, me joudutaan pikkasen näköjään lisää vielä vähän vettä, että tärkeää on, että ne on kokonaan siellä lonkerot veden alla, ja sitten me säädetään ajastin 5 tuntia. 4,5. Sillä me saadaan tulla toimeen. Me vedetään ne vielä grillissä, niin kyllä ne saa luvaa olla ihan riittäviä. Sitten aletaan grillaa padroneja, eli nämä on tällaisia espanjalaisia pieniä paprikoita, semipikante. Tänne näin, kunhan ne nyt on jokainen suunnilleen tuolla ritilän päällä. Niihin pitää saada ihan kunnon paistopinta. Heitetään luukku kiinni, ja sillä väliin kun nää grillaantuu, niin tehdään se valkosipuliöljy niillä. Nyt laitetaan hyvää oliviöljyä tonne. Sitä saa olla, riippuen tietenkin aina kuinka paljon niitä padroneita on, mutta kyllä sitä saa olla tuolla, ja sit pyöritellään niitä siinä. Varmaan tommonen. Eli tää on extra virgin oliviöljy, mitä mulla on tässä käytössä. Mä oon tykännyt, tää on ihan ton Mercadonan kamaa. Tää on ihan ok kamaa. Sitten tästä valkosipulia ei muuta kuin
näitä sitten muutama kynsi tonne. Nyt ei mennyt ihan kun Strömsö, jos tuo lipäs tuo käsi tuolta, mutta ei se mitään. Kantaa ei laiteta. Mutta eikä toista kannan puolta. Näin. Mut sinne laitetaan nyt semmonen, kyllä mä laitan 5-6 kynttä. Ja sitten kun on grillaan tunne, niin katsotaan eteenpäin. Nyt niin kun näet, jos kamera menee vielä vähän lähemmäksi kuvaamaan, niin alkaa tulla semmoista kivaa väriä paprikoihin. Näin niin. Tämmösiä niitä niin on tarkoitus sitten olla ja ne samalla pehmenee, kun ne saa väriä pintaa ja hetken päästä sitten tää toinen puoli on saanut väriä, niin me laitetaan ne sinne valkosipuliöljyyn. Näin ja valkosipulit. Mä vähän ehkä lisää vielä öljyä tonne, mutta en paljon. Jonkun verran kuitenkin. Ja sitten suolaa. Käännellään ne. Näin. Sittenhän majoneesia tämmöisellä sauvasekottimella. Mulla on täällä 2 kananmunan keltuaista, 2 kokonaista kananmunaa, melkein litra oliviöljyä, sitten sellainen sopivasti puristettu sitruunanmehua ja tommonen ruokalusikallinen valkoviinietikkaa ja sinappi. Ja ihan teelusikallisen kärki tai puoli teelusikkaa Dijon sinappia, suolaa rouhasin vähäsen, mutta rouhastaa vähän lisää ja musta pippuri ihan vähän. Sitten laitetaan tää tonne pohjaan ja annetaan. Pidät sä koko ajan sitä siellä pohjassa? Ei, mä nostan ihan pikkuhiljaa ylöspäin. Onpas vahvasti oliviöljyinen. Tää on voimakas. Meidän täytyy hyvä majoneesi muuten, mutta tää on niin voimakas oliviöljy tässä, että meidän täytyy nyt yrittää saada sinne valkoviinietikkaa ja sitruunaa, saada tasapainotettua sitä makua, mikä tässä on nyt tosi haastavaa, ettei se leikkaannu. Mutta muuten niin kuin näette, niin tosi kauniin keltainen jämäkkä majoneesi tulee. Ei ole pakko valuttaa niin kuin pikkuhiljaa sitä öljyä, vaan kaikki sinne pitää pohjalla ja alkaa sitä mukaan näkee, kun se nousee pikkuhiljaa, niin sitten aina nostaa sitä vähän, että se sekoittuu pikkuhiljaa siellä mukana. Näin saadaan majoneesi. Mä valmistan täällä sitten yhtenä osana tämän meidän tapasillallista niin espanjalaisia lihapullia. Mä itse otan niitä aika usein siellä tapaksilla, kun ollaan ja maistelen erilaisissa paikoissa. Ja nyt meillä on tässä kulhossa siis 900 grammaa jauhelihaa, mistä toinen osa on naudanjauhelihaa, mikä on jauhettu tällaiseksi tosi pieneksi. Tää on tämmöstä, olis tää Black Angnuksen jauhelihaa, mutta kuitenkin tämmöstä aika pientä. Sitten on tätä possujauhelihaa, mikä näyttää siis tällaiset hauskalta. Nyt me yhdistetään nämä kaikki tuotteet tänne. Tällähän ei ole mitään väliä, missä järjestyksessä nämä tänne laittaa. Eli mä ajattelin laittaa tästä nämä sipulit ja persiljat ensimmäisenä, niin mä pääsen yhdestä leikkulaudasta eroon. Nämä on kaikki nyt pilkottu sille aika pieneksi. Tässä oli siis 900 grammaa jauhelihaa ja siihen määrään laitetaan 3 kananmunaa. Ja tommonen, mulla oli tosi iso yksi sipuli ja ehkä tommonen reilu puoli desi, ehkä desin verran persiljaa. Sitten mä oon tämmöisellä hienolla raastinrauta valkosipulin raastimella niin raastanut. Tässä on 6 valkosipulin kynttä. Alkuperäisessä ohjeessa oli taisi 3 kertaa pienempi kuin tää ohje, niin siinä oli 2 valkosipulin kynttä, niin mä laitoin nyt sitten 6. Mä tottelin ohjetta. Ja sitten vähän oon raastanut tänään tosta patongista vähän tämmöstä korppujauhoa, koska täällä ei ollut korppujauhoa siinä kaupassa, missä me käytiin. Tuolla isommassa olisi ehkä ollut, mutta me käytiin Mercadonassa. Niin ja käytiin me siinä. Me käytiin, mutta siellä ei katsottu. Siellä unohdettiin katsoa. Sitten on tämmöstä niinku käsityötä.
Ai niin, mähän unohdin laittaa ne muskotit ja muut tänne, mutta laitetaan ne kohta. Sekoitetaan vähän tätä ensin sille, että saadaan tähän joku tämmönen tuntuma. Mä mietin tätä sipulia tässä, kun sitä leikkasin tosi pieneksi, ja silti tää on tämmöstä rouheista. Että katsotaan millaiset näistä oikein tulee näistä pullista. Mä haluaisin, että näistä ihan tasasta massaa sieltä sisältä, tai se, niin kuin se pulla. Mutta en tiedä, saa nähdä. Toisaalta makuhan on tärkeä, että ihan sama mitä se muuten niin kuin on. Mä oon tähän jauhanut jo valmiiksi morttelilla neilikasta. Siinä oli puoli teelusikallista siihen yhteen, niin tässä on niinku suunnilleen 1,5 teelusikallista neilikkaa. Hauskin tässä oli se, että mä en oo ikinä ajatellut, mutta kuivatusta neilikasta niin ei toi varsi ei oikein jauhaantunut. Että ainoastaan se niinku nuppuosa tai se kukkaosa tuli. Eli sitä pitää olla sellainen 1,5 teelusikkaa suunnilleen. Mä nyt arvioin tätä, mä en ottanut mitään. Aika harvoin tulee tehtyä mittanauhojen kanssa tai mitta-astioiden kanssa ruokaa. Leipominen on sitten eri juttu, mutta nämä ruoan laittamista nämä menee vähän niinku vähän tunteella. Sitten me pyöritellään nää ensin tää taikina tämmöiseksi ihan sekaisin ja tähän kaikki ainekset kunnolla sekaisin toisensa, varsinkin toi jauheliha. Että mä ihan puristelen tätä täällä, että varmasti se possujauhelihakin hajoaa ne pienet semmoset syiset kiteet sieltä. Ja sitten mä laitan toi pippuri ja suola. Siihen mä tarviin Rallu sun apua kyllä, jos sulla on kädet sellaiset hyvät, niin jos sä tulet laittaa vähän pippuria ja suolaa. Ai niin, yksi ainesosa meiltä puuttuu täältä sekaisin vielä, mikä meidän pitää kohta laittaa. Ja se on kerma. 3 ruokalusikasta, okei. Ei sitä tuukkaa, kun se on vaan semmonen. Niin. Voit sä tulla laittaa noin mausteet nyt? No. Eli suolaa ja pippuri, kun laitat vähän siitä. Hello vaan. Hello vaan. Se tulee kuokkiin mun keittiöön. Tää on niin iso setti, että saa olla reilusti suolaa, että varmasti maistuu pullat jollekin. Nyt alkaa olla aika hyvä. Ja sitten pippuri. Tää onkin vähän vaikeampi tää pippuri, jos se tulee niin heikosti sieltä ulos. Mutta vähän aikaa kun siinä laittelet, niin sit mä voin olla tyytyväinen. Tulis näihin savupaprikaa tai mitä? Vai tuliko siihen kastikkeeseen? Se tulee siihen soossiin mun mielestä. Mutta tarkista vielä ihmeessä, kun mä nyt vaivaan vielä tätä, niin katso sieltä ohjeesta. Tää on mullekin ihan uusi resepti. Mä en oo ikinä ennen tehnyt tällä reseptillä mitään pullia. No eikä se ala riittää. Laitetaan sitten pannulle lisää. Kerta kielon päälle. Kiva. Pari. Niin. Jos sä tarkistat sen vielä sen paprikahomman, niin se tulee sinne kastikkeeseen. Nonne. Se on pelkkää pimienta dulce, se ei oo savu. Nyt mä laitan tän noin 3 ruokalusikallista. 1, 2, 3. Täällähän kermat on tämmösiä hauskoja, paksuja. Vähän erilaista täällä Espanjassa, mutta ei se mitään. Kään tästäkin ihan hyvä tuu. Sitruunaa tulee kans semmonen tommonen puolikkaan sitruunan mehu ehkä tähän, kun tää on sen verran iso setti. Viimeinen sekoitus. Sitten pyöritellään nää tänne. 50 pullaa on nyt pyöritelty. Ja mennään roskikseenkin laittaa tietenkin suoraan. Ja sit mä laitan sinne, sirottelen päälle siis vehnäjauhoja ja sit Rallu saa tullakin oikeesti tähän ja esittelee mitä sillä on. Joo, sillä väliin kun Sanna veivas nuo lihapullat, niin mä pilkoin tommosen vihreän suippopaprikan ja sitten ihan tavallisen punapaprikan ja sitten tommosen sipulin sipulin ja sitten siihen vähän vartta mukaan sinne tänne näin ja sinne tänne näin. Ja sit mä laitoin sinne erittäin laadukasta oliviöljyä ja valkoviinietikkaa, puolikkaan sitruunan mehun ja suolaa rouhasin pikkasen päälle. Ja nyt mä annan näitten maustua ja sitten sen aikaa ne maustuu tässä, kun toi mustekala valmistuu ja sitten kun mustekala on suvidesta valmis, me grillis vielä pyöräytetään ne lonkerot ja leikataan pieniksi paloiksi tänne sekaan, niin tästä tulee tämmönen mustekalasalatti. Lihapullia tänne pannulle paistumaan.
Sanna paistaa lihapullia siellä, niin mä teen tämmöiset soritsamakkarat punaviinikastikkeessa. Eli ihan kaupasta ostettu tällaisia possun soritsamakkaroita. Näistä pannaan tämmösiä pieniä, leikataan nappuloita. Ja kohta ne paistetaan ja sen jälkeen lisätään punaviiniä niihin. Ja joo, nyt kun noi molemmat makkarasetit, niitä paistettiin, ruskistettiin eka ja nyt niitä keitetään tuossa punaviinissä, niin semmonen 5 minuuttia ja sen jälkeen mä nostan takaisin ne tuohon saviruukkuun ja sitten saa rauhassa siihen jäähtyä, minkä jäähtyy, kunnes me sit syödään, niin ne heitetään tuonne grilliin lämpenee. Ja tämähän on semmonen ruoka, minkä sä voit tehdä hyvissä ajoin, ei näin niin kuin me, että me tehdään se just ennen vieraiden tuloa, mutta kuitenkin niin tämän voi tehdä vaikka aamupäivällä tai miksi vaikka edellisenä päivänä valmiiksi ja sitten vaan kuumentaa tarjoilee. Helppoa. Nyt mulla on tässä leikattu tommoseksi aika isoksi rouheaksi kuutioksi sipuli ja valkosipuli. Sitä piti laittaa tonne. Sinne laitetaan nyt siis tomaattimurskaa. Tästä pari purkkia. Mä oon nyt paistanut siis noin lihapullat ensin. Nyt sitten tomaattimurskaa pari purkkia. Ja tää pienennetään pienelle. Näin. Sitten tulee valkoviiniä. Tää meillä löytyy tässä. Ohjeessa on 1,4 desi, 1,4 neljäsosa desi ja valkoviiniä. Ja kun meillä on 3-kertainen annos, niin mä pistän 4 desi noin suunnille. Tää on tämmönen heitto. Oisko mennyt 4 desi tosta? Takuinkin. Sinne meni valkoviini. Laakerin lehti menee pötköttää sinne. Sitten nämä sipulit. Otas mä otan veitsen tosta. Millä mä just leikkasin ne. Aika täys on pata, hei. 3,5 desi on mennyt viiniin. Okei. Pistetään vähän lisää siihen viiniin. Näin, vähän lisää siihen viiniin. Näin. Sitten mulla oli tässä semmonen kauha, millä mä oon näitä lihapullia jo sekoitellut, niin nyt mä yritän sitten saada tän niin, että pullat peittyy ja kansi kiinni. Kansi kiinni. Mä katson vielä, että mulla on kaikki aineet. Pimiento Dulce puuttuu. Sehän me hurautetaan vielä tosta. Katsotaan, että on Dulce. Katsotaan suunnilleen, mitä siinä oikein oli. Sinne vaan näin. Mä laitan menemään tänne. Ja kun tää vähän rupee tästä kiehumaan, tai sillä lailla, että kastike rupee niin kun menee pois tästä muhennuksesta, niin sit mä sekoitan sen vähän enemmän. Mä en viitti vielä, kun ne lihapullat on just paistettu, niin ettei ne hajoa. Joo, mulla on tulossa tämmönen tonnikala tapas tässä ja mulla on tässä pieniä kapriksia, mitkä mä oon pilkkonut siis tälle ihan pieneksi näin. Ne on nyt pientä silppua. Sitten mulla on täällä muutama purkki tonnikalaa ja sitä meidän itse tekemään majoneesia. Mä laitan nämä kaprikset sinne, mustaa pippuria ja sitten ne tulee tämmösten kaupasta ostettujen valmiiden tämmösten paprika niinku kärkien sisään. Ja nämä tulee pienen patongin päälle. Ja siihen tulee pieni tikku tälleen pystyy, että se pysyy kasassa. Semmoset on nyt sitten mulla valmistuksessa. Pintsat valmistuksessa. Meikäläinen alkaa veivaa sitten aijolia tästä. Valkosipuli. Tähän mä laitan vähän musta pippuri. Nyt mä vähän täyttelen tässä samalla kun sä teet. Mä teen. Tossa oli sitä majoneesia, mitä tuli veivattua. Ja mä teen siihen nyt sitten pilkon valkosipulit ja muunnetaan majoneesi tavallaan niin kuin aioliksi. Sitä me sipastaan, tehdään semmoiset tonnikalapintsot, erilaiset tonnikalapintsot kuin noi. Mä teen täällä artisokkia, paistettuja artisokan sydämiä tuohon pintsojen päälle. Nyt mä en tiedä tuleeko nää siihen pintsojen päälle, mutta mä teen nyt kuitenkin.
Ei kun niistä tuli vaan lisuke niiden lämminruokien kanssa. Yksi lisuke lisää. Pistää vähän valkosipulia ja öljyä ja suolapippuri, ei mitään sen ihmeempää. Pistetään vähän pieneksi sitä valkosipulia, heitellään tonne mukaan ja ei tarkoittanut viedä sinne kyllä. Sitten niitä syödään kun on hyvin. Jättikatkarapuja. Tällaisia. Nämä on kyllä aika pieniä. Ei ole hirveän isoja nämä kaverit. Kyllä että on isompiakin ollut, mutta ei se mitään, ne on nyt mitä on. Tämmösiä ja tällaisen puhdistaminen tohon niin kun ruoanvalmistuskuntoon menee sillain, että otetaan tosta, tää talouspaperi on hyvä apu, otetaan pyrstöstä ja sitten tästä päästä kiinni ja sitten tosta taitetaan kylmästi pää pois kaverilta ja täällä on sitten toi suoli, niin tää talouspaperi toimii siinä hyvänä apuna, nimittäin saat hyvin otteen ja sit sä saat vedettyä tän suolen irti siitä. Ja sen jälkeen tässäkin hommassa tää talouspaperi on aika kätevä, nimittäin nämä on kuitenkin aika liukkaat veijareita, niin sitten kun tää talouspaperi, niin saat hyvän otteen siitä. Sitten me vaan otetaan tästä pyrstöstä tää niin sanottu kilvet pois ja tässä meillä on syöntikuntoinen, toki siis kypsennystä vaille oleva jättikatkaravun pyrstö ja mä jatkan tätä hommaa. Noin viimeiset tipat öljyä tänne, eli tähän kahteen tämmöiseen kasariin laitoin tosiaan paljon valkosipulia, sitten tuoretta chiliä ja sitten tämmöistä chili flakesia vähän lisää sinne, kuivattua chiliä. Ne antaa nyt hetken aikaa siinä maustua. Sitten ne kuumennetaan tuolla ja sitten me laitetaan sinne ne raat kakkaravut, pyrstöt, kuoritut ja sitten meillä onkin niinku, ja siihen päälle sitten tietenkin persiliä, kun ne on sitten kuumana tuodaan siisevinä sisulle niin sanotusti, niin pöytään siihen pannaan sitten sitä persiliä. Jep, semmoista. No niin, täällä valmistuu patatas bravas, eli mulla on nyt 2 astiaa ja sitten kun mulla on vain 1 pannu käytössä, niin mä joudun tekemään tämän niinku 2 osassa, mutta paistetaan nämä perunat ensin tähän, sitten tehdään tähän päälle kohta sellainen kastike. Joo, nyt mä rullailen tämmösiä aika klassinen tämmönen pincho, eli patonki. Tässä on hunaja melonia ja hamon serranoa ja ihan tällä lailla vaan laitetaan tänne lautasille näitä. Ja täällä meillä on jo odottamassa nämä tonnikalatäytteiset paprikat noissa ja sitten jatketaan kaikennäköistä mitä muuta tulee. Tämmönen tonnikala pincho, eli sinne tulee tommoista aiolikastikkeen tyyppistä juttua tonne pohjalle, salatinlehti, avokado, pikkasen puristetaan sitruunaa siihen päälle. Sitten mä grillaan tuossa grillissä nopea tän tonnikalaa ja siitä leikataan ohuita siivuja siihen päälle ja sitten tulee vielä tommonen balsamikko creme siihen päälle ja näin. Mukavan kuumana ja pistetään tonnikala siihen. Tonnikala on semmonen mitä nyt viimeksi haluaa ainakaan liikaa paistaa. No olisi voinut saada vähän tummempaa väriä vielä tossa, mutta mieluummin sillain, että siinä nyt ei ole ihan hirmupinta ja että sit se on läpikypsä, kun se pitää jättää kuitenkin tuolta keskeltä vähän enemmänkin niin raan tyyppiseksi. Tonnikala ei saisi kyllä mennä ikinä läpikypsäksi, muuten se on kauhean makusta ja katsotaan mitä tästä nyt tuli. Kyllä se nyt ihan kivan punainen tuolta keskeltä on nyt. Pikut sitten vielä. Tässä on todellinen, mitä täällä oikeasti kulississa tapahtuu. Tämmöstä tää on. Joo, nyt on niinku noi alkupala
pinchot saatu valmiiksi. Ja on aika iso setti kyllä muutenkin saatu, mutta... Joo, eli perinteisiä, jos nyt voi sanoa perinteisiä tapasjuomia, mutta olut toimii aina hyvänä tapasjuomana. Sitten espanjalaiset paljon juo myös kuivaa sherryä. Mutta sitten on myöskin esimerkiksi tommonen, niin kuin meillä on tuolla tommonen vähän mausteisempi, chilisempi sorizo, niin senkaan muun muassa niin tämmönen puolimakea sherry toimii erittäin hyvin ja me tullaan maistaa tänään semmoistakin. Ja nyt meillä on tässä tosiaan kuivaa sherryä ja sitten tietenkin valkoviini, punaviini käy, että kaikki näin, mutta useasti ainakin oma kokemus on se, että espanjalaiset ottaa paljon vähän alueestakin riippuen tietenkin sherryä, mutta sitten turistit ei niinkään välttämättä valitse sherryä ehkä näin. Mutta maistetaan tästä. Meillä on nyt tämmönen annostelija, niin tää annostelee 50 millilitraa ihan vaan sen takia, että sitten tää on, no kun maistatte, tää on tämmönen ehkä tämmönen hieman, se ei ollut kyllä ihan 50. Noin. Hei, nyt niin laitetaan tänne langostino crudoja. Koitetaan laittaa neitä 15 tai suunnilleen edes sama määrä. En tiedä yhtään mitä niitä tulee tonne, mutta oi. Täällä muuten sataa, hei. Täällä sataa, joo. Noniin. Oi Peijo, niin toi lähti grilliin Kansi toi. kiinni, ettei laimene. Joo. Näin. Sitten nyt ei vaan kuura mene lähellekään. Ne saa siinä, laitetaan kansi kiinni hetkeksi. Aavistus savupaprikaa. Pimenton dulce veraa. Tällä lailla. Tuleeko sieltä mitään? Tulee. Noin. Ja persiliaa päälle, niin kuulkaas. Alkaa olla tässä, mä vaan möyhennän pikkasen suolaa niin siellä. Mä nostan ne jo pois tuolta kuumalta, koska näähän jatkaa kypsymistään. Varokaa, nyt tulee todella polttava kuuma verisuola. Vaan yksi kauha jäljellä enää, mutta ehkä yhteen. Sama tuote se on. Noin. Sillä tavalla rennosti pöytään. Hei, miltä on muuten tähän mennessä tapakset maistuneet? Nyt teillä on vapaa sana. Saa kiittää tai risut ja ruusut. Todella hyvä. Loistavat maut. Erittäin hienoa. Ruusut. Meillä varmaan tarvii hakkimaljakko. Ja mehän maisteltiin tosiaan kuivaa sherryä ensiksi sen täytetyn paprikan kanssa ja sitten valkoviiniä. Tää kuivaa sherry myöskin sen grillatun tonnikalan kanssa ja sitten kaveri, et mene sinne. Jätkä, ei kun tyttö. Sori. No niin, perut. Perutaan. Nyt on muuten vaarallinen sitä paitsi. Sori kuuro, et saa mennä sinne. Hyvä, No. hieno tyttö. Niin semmonen välikohtaus. Niin sitten toi Rias Paisas Albarinhon rypäle valkoviini toimi sitten meidän grillatun tonnikala kanssa tai muutenkin maisteltiin sitä ja näin poispäin. Ja nyt se voi toimia muuten aika kivasti myös näiden langostino crudojen eli pilpilien kanssa, mutta isketään kiinni jatkoon. Joo, langostino crudot meni sinne ja tässä on patatas bravas ja sitten nämä soritsot punaviinikastikkeessa. Katsotaan mahtuuko nämä tuonne luukun alle. No,
suunnilleen mahtuvat sinne ja sinne menivät ja sitten meillä on tuolla noin lihapullat ja kastikkeet erikseen. No joo, meillä on nyt nää mustakalan käikeleet, niin otetaan näillä nyt pikkasen vielä jonkunlaista väriä tässä grillissä. Mitä mä maistoin itse tätä, niin mun mielestä tää oli semmonen englannin kielellä firm sana, eli semmonen niinku napakka, mutta ei siis kuitenkin niinku purutuntuma ja sitten kuitenkin se niinku oli sillä tavalla mure, ettei se jäänyt mukeltaa mihinkään suuhun, että se on aina kiva. Ja ainahan meillä on lihapulli, jos ei mustekala kelpaa. Tähän mä oon luottanut. Tää on niin täydellinen ajatus. Sitten mä laitan vielä niin kuin kaikkeen kärkimustapippurin. Mutta tää on tässä. Itse maistoin sitä, niin ei se hullumpaa. Katsotaan mitä tuomio tulee vierailta. Että sanotaan näin, että on sellaista, jota kehtaa tarjota. Näytän tosi rohkealta, mutta mä söin yksi päivä jo salattia. Tämmöstä. No. Tosta se. Sanoin Ei ole nyt lihapulaa vielä. Kato miten mulla on väärä. Kato. Onko sulla siinä yhtään edes? On yksi tommonen lonkerokaveri. Hei ja isännällehän ei enää jäänyt kuin olutta. Vieraat joi punkut kaikki, mutta ei se mitään pääase, että vierailla on punkkua. Niin... Kiitos. Hei, nyt on taas kuuluisen kysymyksen aika. Maksaa sittenko ateriasta, nimittäin tää olikin aavistuksen arvokkaampi ateria kuin viime kerralla, mutta en kerro hintaa vielä, mutta maksaisitko ateriasta? Ehdottomasti, kyllä. Herkullista ruokaa. Kyllä, hyvä oli. Mäkin maksaisin. No niin, viimeksi oli vähän nippa-nappa niin kuin. Joo, nyt mä maksaisin. Kyllä maksu löytyy. Kyllä, maksetaan. ehdottoman hyvää. Todella hyvä. Hienoa, kiitos. Ja uusia kokemuksia. Mahtava kuulla ja ei tää oikeasti nyt niin paljon ollut, mutta nyt kallis. Mutta kuitenkin niin, raaka-aineet täälläkin niin tällaiseen ateriaan niin ne maksaa. Mutta kyllähän me herkuteltiin ja ihana kuulla, että kaikki ystävät on rehellisesti kameralle tyytyväisiä. Ja jos sä tykkäsit tästä videosta, niin laita ihmeessä peukkuu. Jos tykkäsit tosi paljon, niin laita vaikka joku superchatti sinne kiitokseksi. Auttaa meitä tosi paljon tehdä näitä videoita. Ja sitten, jos et ole vielä jostain ihmeen kumman syystä tilannut meidän kanavaa, niin tilaa se nyt ja paina kellokuvaketta, niin saat joka kerta sitten ilmoituksen, kun me julkaistaan jotain uutta. Hei, kiitos kun katsoitte videon loppuun asti ja nähdään seuraavan videon parissa. Moikka!